Tuli tuossa talven mittaan mieleen, että jos kokeilisi mitenkä lohta saa kylmäsavustettua ihan näin urbaanissa kaupunkiympäristössä, niin parvekkeella. Ja siihen sitten lisää ideana se, että katsotaan mitenkä pienillä investoinneilla tähän hommaan pääsee käsiksi. Tuossa jo kuvassa näkyy tuo kylmäsavugeneraattori, niin tämä jälkimmäisen idea meni tavallaan siinä pieleen, kun tämä on Pro Q nimeltään tämä värkki, joka maksaa 40 ja ainakin Hongkongin ja Motonet myy Mustang merkkistä semmoista pyöreitä spiraalia, mikä maksaa 20. No, ei tullut suuri murheen aihe ole tuo. Eli idea on, että tuo kylmäsavupuru levitetään tuohon, tai täytetään tuo laite sillä. Ja pistetään hiljakseen kytemään se paloaikaa lupaavat 10-12 tuntiin tuolla. Ensimmäinen koesavustus on tehty jo. Siinä 8 tunnissa tuli oikein hyvää lohta ja purua olisi ollut jäljellä vielä useamman tunninkin tarpeisiin, että varmaan aika lähelle on luppaus pitää paikkaansa. Kylmäsavupuru sinänsä ei maksa juuri mitään, että tuokin pussillinen niin maksoi muutaman euron ja varmaan 50 kertaa riittää tosta yhdestä pussista. Että aika pienillä investoinnilla on päästy tähän asti. Ja siinäpä on sitten loppuinvestointeja. Ei kovin kalliiksi tullut tämäkään. Piltimasta löytyi tuommoinen pikkuinen pallogrilli 10. Kylmäsavustuksessahan hygieenisuus on aika tärkeää, kun siinä ei käytetä korkeita lämpötiloja. Niin en sitten viittinyt mökiltä lähteä grilliä hakemaan, vaan ostin ihan uuden ja puhtaan. Ja tuolla hinnalla kun sain, niin mikäpäs siinä. Tuikkosytyttäminen on se, mitä tämä valmistaja on suunniteltu sen tehtäväksi ja sytytetään nyt sitten sillä lailla. Kyllähän tuon pystyy sytyttämään vaikka sytkärilläkin. Eli ideahan on se, että ensin annetaan ihan kunnolla tulta niin, että nuo purut ruppee kytemään ja sen jälkeen otetaan tuikku alta poikkeen ja kyteminen hissukseen jatkuu ja kiertelee tuota sokkeloa pitkin. Sen takia on ainakin ohjeissa sanottu, että nuo sisäpuolellakin nuo seinämät pitäisi olla näkyvissä. Varmaan sen takia, ettei tämä kyteminen pääse karkaamaan tuosta aitojen yli. No ja sitten kun alkaa purut mustamaan ja savua kunnolla tulemaan, niin sittenpä sieltä passaa ottaa tuikku pois alta. Ja tässä on sitten tämmönen prototyyppi ihan patentoimista vaille patentoitu savuohjain. Viime kerralla sitä kattelin ja räknäilin. Idea on se, että kun se ottaa savun tuolta alta, kun tuon ilman tuolta alta ja ulos tulee tuosta reunassa olevista reiistä tietenkin, niin se savu ei menisi suorinta tietä tuosta reiästä pihalle, vaan harhailisi vähän aikaa hämmentyneenä, sillä pyörisi ympyrää kalojen ympärille ja sitten vasta löytäisi tuo ulosmenoreijä. Sittenhän sitä ei tarvitsekaan, kun hakee nämä pääosaesittäjät ja pistääpä heidät sinne köllöttelemään ja tulee vaikka 8 tunnin päästä kahtomaan, että mitä heille kuuluu. Ja jos mittais minkä verran tuo savugeneraattori tämmöisessä pienessä pallogrillissä nostaa lämpötilaa, niin osaisi vähän arvioida sitä, että mitenkä lämpimällä kelillä sitä pystyy edes yrittämään. Jonkunnäköinen absoluuttinen maksimihan kai on 28 astetta, että siinä kala rupeaa sitten jo kypsymään. Eli +2 lähettiin.
hissukseen se siitä mittari nousee ja +8 se sitten pysähtyy, eli 6 astetta lämpimämpää kuin ulkona. Eli eipä ainakaan 15 asteen yläpuolella kannata edes yrittääkään. Nyt tulikin niin aurinkoinen ja lämmin päivä, että parvekkeella lämpötila nousi 10 asteeseen. Piti jo ihan pistää mittari tähän sisälle. 15 ja 18 asteen välillä pyörii lämpötilat siellä, mikä on itse asiassa oikein mainiokin lämpötila, mutta pikkusen tuli yllätyksenä. Tämä pitää jatkossa muistaa. No niin, 10 tunnin kohdalla piti jo ottaa ensimmäinen pala pois ja ottaa maistiaiset. Mukavan kuiva ja napakka ja erinomaisen herkullinen. Toinen pala jää sinne vielä pariksi tuntia juuston kanssa.